Best for Soil. Anaerobisen maaperän desinfiointi. Edut ja haitat. Hei, olen Leendert, tiedemies Wageningenin yliopistossa ja tutkija Hollannissa. Kerron sinulle anaerobisen maaperän desinfiointimenetelmien lyhyesti ASDn eduista, mutta myös haitoista. Jos et tiedä, mitä ASD on, katso Pest for Soil-video, joka sisältää käytännöllistä tietoa ASDstä. Mikä ASD on? Termi ASD tarkoittaa anaerobista maaperän desinfiointia. Se on menetelmä, joka luo ajoissa rajoitetun anaerobisen olosuhteen maaperän yläkerroksessa. Useimmat patogeenit ja sukkulamadot eivät jää henkiin sellaisissa olosuhteissa ja siksi kuolevat. ASD on yhden tonnin tuoreen kasviaineiston sovellutus ruoho tai vihreä lanta hektaareittain per senttimetri paksuiseen maaperään. Usein 40 tonnia hektaareittain sisällytetään 40 senttimetrin syvyiseen maaperään. Maaperän on oltava märkä tai sitä on kostutettava. Pinta on käsitelty vif -llä. Kohdeorganismista riippuen sen on oltava siellä vähintään kuusi viikkoa. ASD on hyvin tehokas monien sukkulamatolajien hallinnassa. Esimerkiksi juurintamadot, perunakystamadot, äkämäankeroiset, sit zitvudi, fallax ja incognita ja jopa varsiankeroiset, ditylänkus dipsatsi laskee voimakkaasti. Sienet ritsoktonia solani AG3, verticillium dalie ja sklerotinia, sklerotiorum eivät selviydy hyvin suoritetussa ASD:ssä. ASD:n sisäistäminen onnistui sisäistettyyn mansikan kasvatukseen Verticillium dalie ja Asparagusin hallinnalla Fusarium oxysporum FSP. Koska vain orgaaninen materiaali ja vesi pääsee maaperään, ei halutut kemialliset ainekset eivät pysy maaperässä desinfiointiprosessin jälkeen. Maaperä ei ole steriloitu, kuten höyrystämisen jälkeen. Monet edulliset organismit säilyvät ASDstä ja palautuu päivien aikana ja jotkut niistä jopa tuntien aikana, VIFn poistamisen jälkeen. Jotkut lajit eivät kärsi ASDsta. Esimerkkeihin sisältyy trihodoridit, joita kutsutaan myös vapaana elävinä sukkulamatoina, jotka tartuttavat tupakkarätelvirusta. Ritsotonia AG2, joka löytyy porkkanoissa ja punajuurissa, ei ole hallittu, ja ongelmat pyytiumilla voivat olla pahempia ASDn jälkeen. Joten ennen ASDn käyttöä sinun on tiedettävä, mitkä tuholaiset tai sairaudet löytyvät maassa ja tarkastettava, onko ASD tehokas. ASD ei ole tehokas alle 15 celsiusasteen maaperän lämpötilassa. Tämä tarkoittaa Pohjoismaille, että menetelmää on sovellettava kesäkauden aikana. ASDn sisäistämiseksi sinun on valittava pääkasvi, joka korjataan aikaisin. Salaatti, herne ja talviohra ovat joitakin esimerkkejä. Virtuaalisesti läpäisemätön kalvo, VIF, on tarkastettava vahinkojen varalta. Aukot on korjattava välittömästi maaperään palavan hapen vuoksi, joka ehkäisee tehokkaan hallinnan. vif -jä voidaan käyttää vain kerran, eikä sitä voida kierrättää. Tämän vuoksi menetelmä on kallis. Vaihtoehdot, kuten suihkutettava peite tai muut muovit, joita voidaan kierrättää, ovat tutkimuksen alaiset. Tällä hetkellä tämä menetelmä on mahdollinen korkea-arvoisille viljoille, kuten parsalle, mansikalle tai ensiksi käyttöön otetuille käsittelyille pienillä alueilla. Käytetään myös maaperän organismeille, joiden on saatava säännöllisesti happea, kuten maamadot, eivät selviä ASD-prosessista.